Mä laitoin nauhoituksen alle, kun me mennään. Joo, kokeillaan vaikka sinne. Eybylillä. Yes, sir. Venäjä, Englanti, Ranska, Ruotsi. Kaikkea tarjolla. Meidän oikealla puolella joku tuossa. Joo. Me vasemmalla tiellä. Edessä on Surbaisse. Dammit. Onkin vähän pahassa paikkaan. Yritä päästä pois, peruuta pois tai jotain. En mä pysty peruuttaan, sua on tuo pellollakin. Tuossa on toi Surbaisse. Aha. Onks täällä ketään muuta apuna? Ei. Ei. Hang on. Tulossa ollaan. Ei taida nuo auttaa. Missä pellolla on? Tos. Ei. Surbaisse kerkes niittaa, mut. Se on tuossa on. Pohjoispuolella. Mulla meni tykkitorni. Tän menee hyvin. No. Menee. Täälläkin kaikki vaan räjähtelee. Ja kaikki pisteet viety. Vihollisilta ei kuulu vielä ketään pois. Joo, setä sua ampuu, mut nyt. Mistähän se vetäs? Ai, se oli tuo kaupungin etelälaidalla nyt. No, voi piru. Ja Surbaisse on jo tässä meidän puolella. Just näin, ja sitten tulee jo... Mikä siellä on? STRV oli tossa järven rannassa, ja nää on ihan täällä meidän puolella. No, mä saisin Surbaisse, mutta täällä on lisää. Joo, siellä tulee sieltä P:n suunnalta niin oikein kovaan tahtiin kaikkea.
No. Tää meni vituiksi. Niinpäin. Joo. Mä saan ainakin vaan turbiini kaikilta. Pääsin noista vihollisista ohittekin, jotka oli tulossa meidän spawnille. Mä yritän nyt mennä ottaa naata. Mulla on vaan helikopteri tai lentokone suihkari perässä, mikä ampumaan ohjuksilla. Mä en päässyt tästä. Loppu patruunat ja sitten yritin liikkua, niin se kerkis saamaan jo sen verran osumaa toi. Onko meillä vielä jotain jäljellä? Oo. Ei ainakaan kauan. Lentokoneet on ihan perkeleesti. Niin on. Ainakin mä sain tuon T55A1 tapettua. Se on hyvä. Sillä... Niin sillä R3, sillä missä on ne... Niin ne putkisia, joo. Niin. Mulla loppu. Mulla on vielä ilmatorjunta, mutta kun... Joo. Ei sulla oikein ole kavereita. Ei. Yksi sidami. Onneksi loppu. Mm. Kyllä. Skillmatteri tuli. Joo. Mä oon sillä R3-lla. Niin joo, sä sillä sait sen. Sillä ilmatorjunnalla sain sen ätsätsuun sen. Niin. Mä veikkaan, että siitä tuli se. Joo, siitä varmaan onkin tullut. Jäänkö mä odottaa? Kyllä mä sinne ehdi. Sinne vaan. Naha, ne on pisteellä jo. Okei. Ai jaha, mut tapettiin taas heti. En kerännyt mitään tekee. Mistä se ees? En kyllä tiedä. Mä olin mielestäni ton talon takana, mutta sieltä niitä nyt sitten tulee. Pelto täys porukkaa. Ja se ainakin väkeä on tulossa.
mistähän se sitten? Se on nousemassa siihen vuoren reunalle, siihen vanhan hajonneen kirkon kylkeen. Oho. Eli se kattelee nyt sitten sieltä suoraan tänne spawnille. Niin tietty. Oli tossa. Siinähän se on ihan mun vieressä, nyt en mä oikein pääse sinne. Eikö se kuollut? Ai, se kuoli. Mun mielestä. Okei. Mutta siinä aalla on kaksi ainakin, jos ei enemmän. Hmm. Siellä sun etuoikealla. Oikealla. Kello 2. Voi helvetti. Ei pysty ampumaan, mun pensaita edessä. Mä sain se. Hieno. Siinä, täällä on. Siinä on toinen. Siinä sun edessäs jossain. Joo, tossa on ainakin suoraan mun edessä on talon takana. Se on ihan tässä aan niin kuin meidän reunalla. Joo. Mutta kun tässä perkeleen vehkeessä ei ole darttia, niin... Niinpä. Ei sitä pysty ampumaan. Mä yritän tulla tältä kirkolta kylkeen. Joo. Mä pistän sille tykistöön, jos se tulisi näkyviin tohon. Kartta. Aha, mä sain pommista. Tässä joku on, kun ei tää tota käppäämään suosta. Mä olen näkeminä, että se oli tossa. Just otin hörppyä kokiksesta, kun suihkari lensi nenän edestä. Joo, nyt tää tuli tappaa mut tän. Se on kymppi jäärä se. Se on siellä niitten puolella tota aata. Joo. No sen saa ilmatorjunnallakin, jos sattuu hyvä säkä. Niin saa. Lykkää tuonne vaan tykistöön sinne toiseen päätyyn. Mä lykkäsin jo. Ai joo, okei. Okay. Sitten katsella samalla missä se on se yksi lentokone, mutta kun mä löydän sitä. Ruutti pieree. Se haisee ihan kakalle. Mm. Hysh.
Ei, tää on tämmöstä samanlaista vaan. T5-vitoset mäiskii hengiltä. Mihin se nyt meni sen? Sä saat jotain. Se on sitä savuista, sain sen type 61. Mä sain ammuttua sen tota liikkumattakyvyttömäksi, niin mä vaan sitten ammuskelin samaan paikkaan koko ajan. Mä sain ton lentokone. Hyvä. Mä ainakaan rianaan meitä sitten enää yhtään. Mut nyt tulee tuolta sivuilta aika pahasti. Just näin. Joku osu. Mistä sivulta? Edestä. Bradley. Oho. Saan pisteen oikealla reunalla. Oikealla reunalla? Joo. Mettärajassa. Shit. Mä sain sen Bradley, mutta FV-422 sai mut. Sä sait sen Bradley. Joo. No, MX-10RC osui muuhun. Ei tää nyt oikein mennyt putkeen. Ei. Ei nää kyllä. Ei hyvää lupaa nää mä vehkeen. Sain kritikaalin siihen AMX-10RC. Joo. Head back to base. Jees. Dididididis. No ei, toi nyt huono toi sun tuloksessa ollut taaskaan. Samanlainen kuin edellinen matsi. Niin, mutta siis ihan ok. Joo, tupakilla voisi käydä. Siis, mä vedin ruottalaisilla arkade ja sain 15 killsiä siinä. Oho. Ei se sit ottanut kuin, se oli 43 peliä. Ja se oli siinä. Kaikki ne. Joo. Vedettäkö ylemmältä alle? Voidaan vetää. Mä en vaan oikein niinku ikinä saa siihen mitään aikaa. Voidaan me sen kauttakin vetää. Joo, joo, mennään sinne alle vaan. Kyllä mutta siis... Muka. Joo, joo. Siis sano sä mihin haluat, niin mä seuraan. No, alhaalta C:lle. Joo. Kierretään sieltä sinne P:n taakse. Tiedätkö sä, muistatko sä sen? Joo. Siis se on siis tossa, missä on noi kanisterit ja niitten niinku D2:ssa, kun on toi 2:n ja 3:n rajalla on toi talo. Niin se niistä on niinku se kaikkein paras niin paikka, mihin voi mennä. Jos siihen pääsee, mutta se on aika työ ja tuskan takana aina. No nytkin kato, niin mua ei ainakaan nyt kiinnosta noi käpit nyt. Mä vedän suoraan tonne niin sanotusti niskaa. Joo, joo, hyvä vaan, että sinne niin. Terve, terve. Hei, moro, hei. Moro. Mä tuun sinne niin sanotusti niskaan, kun toi helvetin gepardi tosta väistys kolaroimasta mun edestä. Väisty. Hyvä, sä pääsit siihen. Sori, mä joudun vähän korjaan tätä. Ei mitään. Asento on tässä. Seuraile vähän nyt selän taaksekin, ettei sieltä tuu. Joo, mä seuraan. No, painoin väärää nappia. Pyysin termaalla saittia. Ei nyt C:lle uskalla kukaan mennä näköjään. Joku kuuluu meidän lasurissa. Niin kuuluu. Te ei vaan tuu selän taakse.
Mä pistän pommi tuossa tuohon toiselle puolelle. Pistä vaan. Missä saatana se on se? Kuptee. Koska sen mä ammun alas, jos se tulee näkyviin. Gepardia otti lentokoneen tosta. Nyt se ampui tosta edestä konekiväärillä. Joo, ei se mitään, ne lähtee jahtaa sitä gepardia, jos se tulee sitten tohon meille tyrkyl. Joo. No. Brennus tappoi sen gepardi. Me tarvittais nyt todella kipeästi tonne meidän taakse joku. Mm-hmm. Siellä joku ampuu ohjuksia siellä meidän takana, siis meidän... Tuo menee nyt. Ammu se. Vittu ammuin ylitte. Se oli tota toi P-lle meni toi... PMP. Siellä on tuo, tuolla, joo. tuolla. Tapa se. Tapoin. Hyvä. Siinä edessäs. Ei pystyn. Brennus. Mä sain siihen loaderin ja fuel tankin, mutta... Pirun Brennus kerkes siihen. Se tappoi mukki. Joo. Nyt koukataan... Tai suoraan joko P:lle tai sitten C:n kautta P:lle. C:n kautta sinne niinku... Joo. No, mä merkkaan sen karttaan sulle, niin... Toho. Joo. No. Got it. Jos vaan kerkeet, niin me ottaa se C. En mä kerkeä. Se Brennus on varmaan tulos. Totta. Mutta jos mä olisin se Brennus, niin mä kiertäisin kyllä täältä meidän kautta. Kyllä varmaan tällä vehkellä sille pärjää, mutta... Täällä on iso paha susi. Älä nyt helvetti. M103. Se on liikuntakyvytö, mutta sillä on tykkikunnos. Okei. Okay. Siellä rannassa joku näkyy vilkkuu kartassa. En mä näe sitä Brennusta täällä. Mäkään. Pilmanko en nähnyt, se tappoi mut jostain. Oliko se se, mikä oli siellä rannassa? On, se on tää sama Brennus, mikä oli. Joo, se on mennyt nyt... Se on enemmän siellä niitten puolella. Aha, ei, se ei oo se, mikä on siellä rannassa. Ei oo, ei oo. Tää on... Nyt tää menee C:llä. Se on C:llä nyt se Brennus. Niin, ettei se oo se M103. Se tapettiin, on se oli C:llä. Joo, mutta... On siellä joku toinenkin, se on se Brennus. Joo. Joo, se Brennus on siellä nyt. Tarttis se saada pois sieltä. Vittu mä... Sitä. Tää on kaksi näitä meidän omiakin, nää saisi mennä hoitamaan sen helvetin Brennus. Se Brennus kuoli. Se kuoli? Joo. Okei. Okay. No mä menen hakeen tota C:tä sitten. Joo, mä tuun sun tueks, mä oon tässä sun vieressä. Okei. Okay. Siellä rannassa on sitten joku voi ehkä. Joo, siellä on kaksi meidän omaa siellä rannassa. Luulis, että ne nyt riittää tällä. Mutta jos me saadaan tää, niin sitten me päästäis kyllä sinne hyviin asemiin. Lähti käppää. Se on hyvä merkki. No. Joo, me saatiin tää. Sit lähdetään P:lle. Sieltä tietenkin voi tulla nyt väkeästi sieltä. Niin voi. Mä menen nyt ainakin siihen
Joo. Ja mä näytin paikankin, niin tota... Mä tuun siihen kanssa. Joo joo, siis kyllä kyllä. Eihän mä tällä saa ketään tapettua, mutta voi niitä halvaannuttaa. Eikö sä mennyt liian syvälle? Meni. Siitä vaan. Hyvä. Heti alkaa. C-tä viedään taas. Joo. Tietty. Ei se meitä haittaa. Tyykistö. Mm. Joo, mä laitoin kanssa. Vähän yritän, jos tosta menee joku, niin mä koitan pysäyttää sen tohon. Joo. Jos tapat sen sitten vaan. Kyllä niitä vielä jäljellä on. Onhan niitä. Te en tietenkään halua tuohon P:lle, jos ei sitä kukaan käppää. Olisiko mun käydä hakemaan sen? Käy vaan. Mä suojaan sua täältä, jos täältä tulee joku. Joo, siis tottakai, että siis pistetään tää lihoiksi sitä mukaan, kun tässä tulee, mutta... Täytyisi jotenkin herättää se niiden kiinnostus tätä P:tä kohtaan, kun tähän ne pääsee helposti. Mutta siellä sitten P:n meidän puolella voi olla jo vihollisia. Niin voi. Mä oon nyt P:llä. A:lle on menossa yksi. Kyllä niitä tänne tulee kohta. Mä sain sen. Kun ne näkee nyt, että tätä käpätään, niin kyllä ne tästä kiinnostuu. Pitsone. Jossain robotta. Mm-hmm. En kyllä näe. Tuossa meidän edessä. Hyvä. Oi paska. Mä tapoin. Ei, kun se on hyvä vai ihan... Se on nyt tärkeintä, että se kuoli. Niin. Ei tässä nyt mulle tarvitse kerätä. Ei mua haittaa. Se olisi tappanut mukkato, jos et saisi tappanut sitä. Se yritti kääntää tykkiä koko mua kohti ja mulla latas. Niin... Se olisi ollut siinä. Mä tuun tänne suojaan. Mutta kato... Tää on oikeesti, tää on hyvä spotti, kun tästä niitä lappaa kuitenkin. Jos tähän pääsee jo alkupelistä, niin tää on ihan murhaa. Niin no. Tässä tarvitsisi olla vaan toinen vielä, mikä kattelee. Kolmas vielä, mikä yksi kattelisi taaksepäin, yksi tänne, mikä mä ja yksi olisi sitten vähän niinku backupina siinä. Tätä on yleensä tarvittanut taaksekaan oikein kattella, kun tota... Se on niin se, yleinen tulopaikka. Jos ne menee C:lle, niin ne menee tuolta sitten kauempaa, niin ei ne oikein näe tähän. Hostile team has lost all the vehicles. Viisi asestia ja kolme tappoa. Aika kova sekin. Ei sulla nyt hirveän kaukana voi olla ne täyttymästäkään ne asiat. Ei. Koska se nyt kiva, että saa...